Tuo tie, jonka Jeesus kävi, se antaa elämän kaikille, jotka uskovat sen, että Jeesus on minunkin tähteni kärsinyt ja kuollut, minunkin syntini sovittanut. Ja minäkin saan nousta kuolleista ikuiseen elämään, kunhan vain kuulun hänen omiensa joukkoon. Jeesus sanoo, Jumalan valtakunta on lähestynyt. Tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi. Älä rakas sanan kuulija, kulje kohti pääsiäistä niin, että et ole vielä uskonut syntejäsi anteeksi. Niin kauas kun ääni kantaa, niin saa uskoa kaikki synnit anteeksi. Näin kun me jaksetaan uskoa, me päästään kerran taivaan kotiin.